vaikka ei olisi ikinä katsonut yhtään jaksoa sykesarjaa, niin kuin ehkä vaikka mun oma perhe, niin silti voi kannattaa mennä katsoa toi leffa, koska se tuo jotain muuta. Se on, vaikka se on sitä samaa maailmaa, niin se on oma kokonainen tarinansa irrallaan siitä. Ja mä oon aina rakastanut sairaalasarjoja, ihan lapsesta asti jo teho-osastosta lähtien, niin sen takia sairaalaleffa kuulostaa mun mielestä mahtavalta.